Heippa Tiralla, Miikan kotistudiosta kohtuupitkän tauon jälkeen taas. Uutta videota pukkaa siis jälleen. Moro. Taas on tosiaan tovi vierähtänyt edellisestä videosta. Olisiko ollut viime vuoden puolella joulua ennen suunnilleen. Tuossa tammikuun alussa tulin kipeäksi. Varmaan influenssa, 10 lepopäivää tuli. Siinä aikana tein aika paljon videoita. Semmoisia, mitä löysin tuosta tietokoneelta, niin tuuppasin tuonne YouTubeen vanhoja kisoja, omia kisoja ja sitten TV:stä nauhoitettuja kisoja, niin niitä tuli 20, mutta tämmöistä itse kuvaamaa materiaalia ei ole vähän aikaa tullut. Ja nyt on aihetta, niin sen takia ajattelin tehdä videon. Eli käydään kenkäasiaa. Se liittyy tämmöiseen salaperäiseen asiksin tyynyyn. Ei, tää on kenkälaatikko. Tää on Tempo Running Storen kanssa ja asiksin kanssa vähän niin kuin yhteistyönä. Sain kengät. Nää on mitkä ne nyt olikaan. Kengät kuitenkin, niin otetaan tätä lappu esiin. Nimbukset täällä näin tulee markkinoille tuossa ilmeisesti nyt Suomeen tulee tässä ihan lähiaikoina, niin vähän tämmöistä ennakkoesittelyä myös. Eli avaan tämän tyynyn ja katsotaan, mitkä kengät siitä löytyy. Tuossa on joku, olisiko tässä repäsyreuna tai sakset, en tiedä. Vedetään auki. Ei tuota oikein lähettää näin. Tällä tavalla irti. Tosiaan nimbukset pitäisi täällä olla. Ja tämä henkilö, joka tänään toi mulle, niin sanoi, että täällä on vähän sitä vaimennusta haettu. Että nämä on pehmeät kengät, niin sitten on vähän tyynyn verrattava. Niin siitä tämä juontaa tämä tyyny. Katsotaan tuolla sisällä. Oikeesti vähän niin tyynyn näköinen tyyny. Ja sitten avataan sivummalle. Ja sitten täältä löytyy Nimbus 25 kenkämalli. Toinen. Täällä piti joku korttikin olla. No itse täällä ei näy korttia. Olisi tuolla mukana. Joo, kummemmin, mutta joo, nimbukset kuitenkin. Eli unboxin tehty kautta aikain ensimmäinen Miika Takalan unboxing. Tuotetiedot kengästä. Vien Nimbus 25. Tehokas pehmustus tuntuu kuin kävelisi pilvissä. Tämän monipuolisen juoksukenkään on lisätty uusia materiaaleja, jotka mahdollistavat pehmeämmän ja sujuvamman juoksukokemuksen. Teknisesti suunniteltu pehmeä neulepäällinen istuu mukavasti jalassa ja edistää ilman vaihtoa. Sen uudistettu neuloskankainen yläosa parantaa joustavuutta ja ulottuu nilkkaan asti, mikä tuo ylellistä tuntuvaa istuvuutta. Välipohjassa on enemmän pehmustetta kuin yhdessäkään sarjan toisessa tähän astisessa mallissa. FF Plus Eco pehmusteen ansiosta tämä lenkkari tuntuu kevyeltä ja pehmeältä. Kohtuu kiertojäykältä näin, mutta pehmeältä noin muuten tämä materiaali. Tekninen neuluttu päällinen istuu jalassa pehmeästi ja parantaa hengittävyyttä. Vähintään 75% kengän päällisen päämateriaalista on kierrätettyä, mikä vähentää jätettä ja hiilidioksidipäästöjä. Pohjallisen valmistuksessa on käytetty solution dye-värjäysprosessissa noin 33% vähemmän vettä ja se tuottaa 45% vähemmän hiilidioksidipäästöjä verrattuna perinteiseen värjäykseen. PureGel-teknologia antaa kevyen pehmusteen ja pehmentää laskeutumista. Sitten tässä on FF Plus
samaa mitä tota näistä Novaplasteista, niin tota, tätä materiaalia. Olen tosiaan tykännyt näistä. Sain nämä Tomikannalta silloin aikaisemmin. Tämä nimenomaan tämä kolmonen niin on hyvä malli. Toiset sitten on nämä kumulukset, missä nämä nastat on, niin olen tykännyt myös. Ja tota, Asicsit on tullut käyttöön reilun 20 vuoden tauon jälkeen. 95 kun aloitin juoksemaan, niin silloin vähän myöhemmin ostin Kajanot ja aika monta sen jälkeenkin Kajanokenkiä. DS Trainer oli vähän semmoinen nopea tossu jo. Mutta niiden käytön lopetin, ne oli niin kalliit ja ehkä vähän kovilta tuntui jossain vaiheessa, niin siirryin ehkä siinä vaiheessa Nike ja Adidakseen. Ja tosiaan nyt sitten reilun parinkymmenen vuoden tauon jälkeen on kolmannet parit Asicsia itsellä käytössä. Ja ihan niin kuin käyttöön tulevat. Nämä oli tosiaan nämä Novaplast oli ehkä numeron, puolinumero oli ihan isot, niin ehkä vähän väliähkö, mutta hyvät ja hyvät kengät ja nämä kumulukset tosiaan niin oikein istuvat ja tykkään kyllä näistä. Tämä musta väri on vähän ehkä tyylisähkö tai jonkun mielestä muodikas, mutta kumulusta voin suositella ihan peruslenkkariksi. Tämä on sitten tämä Nimbus, vähän kysymysmerkki, että miten tämä toimii ja näin poispäin. Droppia 7-8 milliä, harjoitusalusta suosituksena hiekka kautta asfaltti, lesti normaali. Mulla on itsellä tosiaan aika kapea tämä jalka, niin Asicsit on senkin takia omaa jalkaan sopinut hyvin. Mutta tota, tämmöistä kenkäjuttua tähän alkuun. Niin kuin tuossa aluksi mainitsin, niin vähän taukoa näistä studiokuvauksista tullut. Taukoa on tullut myös juoksusta. Saattoi se olla influenssakin. Olin tota pääsemässä ihan hyvään kuntoon. Ainakin vetojen perusteella, niin sitten tuli tauti, tuntui aika kurkussa ja sitten oli kuumetta ja räkää oli tukossa täällä. Tosi pitkä tauko, en ole 10 päivää ollut juoksematta edes silloin, kun korona oli lokakuulla. Tämä on kyllä pitkä ja sitkeä tauti ja olisiko sitten influenssa ollut. Tuli yksi viikko 0 kilometriä ja sitten seuraava oli 50. Silloinkin pidi jonkun lepopäivän. Nyt viime viikolla oliko 74 kilsaa, vähän niin kuin eka treeniviikko. Syksystä tuli noin 10 viikkoa ihan semmoista nousujohteista harjoittelua. Toivomuksena oli sitten tästä, että sitten seuraavat 10 viikkoa olisi harjoituksellisesti onnistunutta, niin sitten ehkä huhtikuulla SM-puolimaratonilla olisi jo kunnossa. Saa nähdä, miten käy. Kalusto on kuitenkin kunnossa, että jalat saattaisi pysyä ehjänä sinne asti. Ja kyllä ne varmaan pysyykin, mutta ei ole mikään kisakunto tosiaan vielä tässä vaiheessa. Kevät noin muuten toivottavasti alkaa kolkutella. Eletään tammikuun 25. päivä. Kuukausi vaihtuu tuossa ensi viikolla. Pimeetä on nyt 4:30, 5:30 maissa, että kohtuu aikaisin tulee edelleen pimeä, mutta valoisuus lisääntyy tässä pikkuhiljaa, eli sen puolesta ihan hyvät fiilikset. Tuossa hiihtämässä en ole käynyt vielä kertaakaan, saa nyt nähdä tuleeko käytyä monta kertaa, mutta tässä talvi on ollut, niin kuin tiedätte, niin aika tässä sateita on ollut paljon, on ollut aika paljon plussakelejäkin, että semmoista niin kuin huonoa juoksijalle ja vähän huonoa ehkä hiihtäjällekin tänä vuonna, 2023 vuotta nyt sitten tässä vaiheessa edellään. Jos on ehdotuksia, minkälaisia videoita haluatte nähdä, että teen, niin voitte kommentoida sinne ja muutenkin painaa peukkua, niin tämä mun kanava saa ehkä lisää tilaajia ja huomioita. 330 tilaajaa taitaa tällä hetkellä olla. Ja videoiden teko jatkuu edelleen, treeni tai sitten tämmöisten studio tai sitten semmoisen vanhan materiaalin sinne omalle kanavalle laitto. Mutta jos on jotakin toivomuksia, niin yritän ehkä toteuttaa niitä jollakin tavalla, että jotakin videoita näistä kengistä, niin otan nämä käyttöön. En tiedä kuinka pienet, että saan sanoa, että miltä tuntuu juostessa.
Mutta ehkä nämä, no kyllä nämä lumillakin saattaa pitää. Ja sisäkäyttöön ehkä enempi lenkkiilyyn kuitenkin kuin kovempiin vetoihin. Ja noin muuten voin sen Tempo Running Storea mainostaa, että heillä on tammi alle 40% nyt menossa. Nämäkin sinne on tulossa, Kumulukset 25 mallinen. Voit käydä tilaamassa ja Tomi Kanto palvelee kyllä sinua. Verkkokauppa löytyy, varmaan soittamallakin saa palvelua, mutta tosiaan käyttökokemuksia tästä sitten toivottavasti on myöhemmin vielä tarjolla. Tämmöisen videon tässä vaiheessa tein ja ei muuta kuin tammikuun lopun jatkoa. Morjesta!